Heippa! Mä ajattelin tänään kuvailla teille taas maideita, mutta nyt ei ole tiedossa semmonen ihan peruspäivä, vaan me ollaan lähdössä kohta metsäretkelle ekaa kertaa tänä kesänä. Ja sinne me mennään reippailemaan luonnon helmaan ja tekemään ihanaa ruokaa nuotion ääreen. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Big Megalightersin kanssa. Ja teille on myös tosi ihana arvonta tällä videolla. Mä sain 3 tämmöstä monikäyttösytytintä. Sinisen, vihreän ja mustan. Ja tässä mustassa on tämmönen erilainen tää sytytinpää. Näissä on samanlainen. Ja näitä myydään vaikka minkälaisia eri värisiä. Ja sitten oli vielä tällainen pieni. Ja arvaatteko mikä tää on? Tää ei oikee sytkäri, vaan muistitikku. Vähän siisti. Sitten pakataan kaikki eväät mukaan. Italian salaatti, punajuurisalaatti, Lukas tykkää nakeista, mulle ja Antille makkaraa, sitten maissi, se on ihan paras grillattavaa, ananasta, halloumijuusto, me sanotaan aina välillä halloweenijuusto, sitten Lukakselle tämmönen pikkunen tuttifruttimehu mukaan, vesipullo ja sitten ketsuppi ja sinappi. Nää lähtee kans mukaan palmunlehti lautanen ja sitten grillialusta ja haarukat ja veitset. Sateenvarjo mukaan. Onks luvattu sadetta? Jotain pientä voi olla. Sitten hellokittypaperia. Ja saappaat. Joo, Lukas laittaa saappaat. Mä laitan tän vaaleanpunaisen pakin tänne mukaan. Sitten mennään. Eikö luvattu, että on sadetta? Me ollaan nyt menossa Hämeenlinnaan Vanajanniemeen. Ja kirjoittakaa alas kommentteihin, että ootteko te koskaan käynyt siellä. Mä en oo kai koskaan käynyt. Antti käy usein siellä kalassa. Ja miksi sulla on muuten samanvärinen paita kuin mulla, matkit? 300 metrin päästä käänny vasemmalle Vanajaniemen tie. Just ollaan perillä. Sinne pörisee. On sitten tälleen. Noinko? Ettei hyttyset tuu. Hajuvettä. Parfyymi. Niskaa myös laita sitä korvaa. Mm-hmm. Ja sitten varmaan käteenkin vähän. Kai sä laitat pitkän hiasen paidan. Mutta laittanut tähän käteen. Mm-hmm. Wow. Täällä on kato tuolla noin. Onko se yhtään puita? Vähän on. Mitä ottaa? Se metri mennä sinne. Joku ihminen on kaatanut tämän puun. Nyt pitkospuille ja puut on mukana. Mahutaanko me yhdessä kävelee? Turvettava. Vierekkäin. Tämä on kivan näköinen paikka. Tässä me tehdään ruokaa. Antti, onko tässä monta näitä
nuotiopaikkoja. Okei, 3 tai 4 tämmöistä nuotiopaikkaa. Täälläkin on ruokapaikka. Nyt on kuuma. Hei, mä kuulin joku puhuu. Miten nää laitetaan? Laitetaanko tää tälleen näin? No niin, tulee tota näin. Ja semmosen tässä sen torni. Vähän tällä oikein. Näin avataan toi. Varmaan näin. Niin, ja näin laitetaan kiinni. Ops. Väärin meni ja näin laitetaan kiinni. Niin, tiedätkö mitä? Tun pitää tulla tänne paikkaan heti. Tää on oikee tässä maassa. Mitä teet? Palanut. Kesti hetki saada syttyä, mutta nämä autto. Havunneulaset, kuusenneulaset. Mikä näistä sytyttimistä oli sun mielestä hienoin? Ja mun mielestä. Niin. Mun mielestä on the green one. Vihreä. Musta tää. Se on tietysti penkillä. Tää sopii ulkoiluun, ruoanlaittoon, retkeilyyn, grillaamiseen ja kynttilöiden sytyttämiseen. Tää on luotettava kumppani keittiössä ja jokapäiväisessä elämässä. Onko Lukas kivaa? Joo. Niin saa leikkiä tuolla sitten. En leikkiä. Menikö silmää? Tää on tosi helppo käyttöinen ja näitä voi ostaa supermarketeista ja päivittäistavarakaupoista. Timo, kerro jotain. Katsotaan kengät pois sisällä. Ei tarvitse ottaa sen kenkiä pois täällä. Onko se meidän koti? Monta nakkiä syöt? Mä syön paljon. Nyt alkaa napsahtaa. Joo. Onko se noin paljon? Siks. Onko mä kohta siks? Joo. Niin. Moi. Jos mä olisin tiennyt, että tässä on näin kiva ranta, niin mä olisin kyllä ottanut bikinit mukaan. Ja Lukas olisi ottanut uikkarit, uimahousut. Kato. Varovasti, ette tipu sinne. Tän sukka on ihan märkä. Ne hyviä ne nakit. Näin päin. Nyt tuli uudestaan. Mä voin antaa sulle. Tuossa on hyvä näköinen, se on paljon ketsuppia. Maissi on hyvä. Nokki! Mä menen vielä lähelle. Kankat tuli tänne. Mä kuulen toisen. Tässä ei näyttäisi kameraa. Mutta toisella on vihreä pää ja toisella on ruskea pää. Eläimissä mies on aina kauniimpi ja nainen rumempi. Moi, täällä kans! Täällä korkea! Ja mennään istuun varmaan. Lukaksen sukka on kuivumassa. Luonnossa on ihana kävellä. Metsäretkellä on Lukas poika vaan, sappat jalkan vaan ja metsään lähdetään. Karhu tulee vastaan ja susi poikakin, auu! Kettukin tapertaa ja mäyrä laahustaa. Oravia, lintuja, iso pöllö, huhuu! Koppakuoriaisia ja kastematoja, leppäkerttuja ja muurahaisia. Onko nähnyt joku on kokkenut, jota on polttaa? En mä mennä, kun
Sattuks Lukas se nokkone? Mä puhuin videon alussa kilpailusta ja nyt mä kerron teille, että miten te voitte osallistua siihen kilpailuun. Eli tämän videon alla infoboksissa on linkki, mistä pääsette osallistumaan. Ja voittajalle lähtee sellainen palkinto, että Tomi Björkin ravintolaan illallinen kahdelle. Ja siihen, jos voittaa, niin siihen sisältyy myös majoitus. Ja aika ihana palkinto. Menkää ihmeessä osallistumaan tuolta infoboksista. Ja nyt täällä on tällainen vesieste. Lukas ja Antti meni jo tuonne. Joo. Voi toiseen mennä, missä paljon nytyköitä pitää mennä. Täällä on paljon hyttysiä. Niin. Aurinko! Onko se perhonen, yöperhonen? Oliko Lukas kiva päivä? Joo. Sit kotiin. Kiva. Nyt kotia kohti vaan. Pupu juoksi tien yli. Matkamme alkaa. Editoimaan tätä metsäretkimaideita, mitä te katsotte just nyt. Ja pistäkää peukut ylös, jos tykkäätte näistä maideista. Ja sit mä puhun tälleen hiljempaa, kun Lukas just nukahti. Ja menkää ihmeessä osallistumaan siihen arvontaan. Ja seuratkaa someissa. Ja ensi viikolla taas nähdään uuden videon merkeissä. Moi moi!